Mata. Mitä vittua? Hey dude. You got ugly, ugly face. Vittu. Susta klagaa, että paljon se vittua. Ja se on se nyt. Davai, davai. Davai, davai. Kyllä mä oon venäläistä mahtittaren musiikkiin. Mitäs se tulee? For Mother Russia. Ajattelin avaus. Pudlalla. Venäläistä piripotkaa. Yhtä nopea sieltä on melkein kuin logi. Ei se ollut niin hyvä. Voppa kannasta! Se on se strike, vaan se sarvio. Ota painoa pillo. Niet problem. Hover, hover, hover. Rocket venäläinen. Mä kontrolli, käänny vasemmalle, eri kuin ammulta pituun vahiheististä, ei saa. Minä aja sinne vasemmalle! Mitä? Mitä ajaa? Mitä ajaa? Vittu kuollaan tähän, vittu. Tähän sanoin, vittu. Mä haluan kyllä sisällä päkeistä. Tuo olisit vetänyt vasta ennen.